Mercedesen uuden Blue Direct-moottorisukupolven kohokohta on edelleen kehitetty kolmannen sukupolven suorasuihkutus. Uudet piezo-suuttimet toimivat suurimmillaan 200 baarin järjestelmäpaineella ja mahdollistavat seoksen muodostuksen 5 erillisellä suihkutuksella yhden työtahdin aikana. Suihkutusta täydentää monivaiheinen sytytys, joka tarvittaessa muodostaa useita peräkkäisiä sytytyskipinöitä. Näin varmistetaan laadukas palaminen myös haastavissa olosuhteissa. V6-moottorissa on nyt mahdollista käyttää sytytyksen ohjauksessa lisätunnistekäyrää ja optimoida siten suorasuihkutuksen kerrospalamista. Uusi kaksivaiheinen ketjukäyttö on kompakti ja hiljainen. Ensioketjun ja välirattaan avulla käytetään 2 lyhyttä toisioketjua yhtä kumpaakin sylinteririviä varten. Myös edelleen kehitettyä lamelliöljypumppua varten on oma ketjunsa. Pumppu toimii 2 painetasolla. Pienellä kuormituksella se tuottaa 2 ja suurella kuormituksella 4 baarin paineen. Samaan aikaan aktivoituvat öljysuuttimet mäntien jäähdyttämiseksi. Uudella säätötekniikalla saavutetaan ihanteellinen voittelu ja jäähdytys kriittisillä toiminta-alueilla moottorin kierrosluvusta riippumatta. Imu- ja pakonokka-akseleissa on jatkuva hydraulinen säätö. Säätöalue on 40 astetta kampiakselin kiertoon nähden. Säätöä on nopeutettu 35% ja samalla tarvittavaa öljynpainetta on alennettu 0,4 baaria. Tuloksena on lisää tehoa pienemmästä iskutilavuudesta ja enemmän vääntöä alemmilla kierrosluvuilla. Parannukset on saavutettu käyttämällä 2 turboahdinta. Kummallakin sylinteririvillä on oma ahtimensa.